Sitten on tämmönen kirje. Näin, tämmönen. Hyvää kesän odotusta. Se sitten huutaa sitten. Se oli sellainen källi. No niin, se lähtee uudestaan. Tästä pitää yhdestä laskusta pitää tehdä reklamaatio. Näin. Joo. Yksi reklamaatio pitää tehdä tuosta yhdestä laskusta. Nytkö tää loppuu? Ei. Mitäs tän saa hiljaiseksi? Ei, jatkuu niin saatanasti. Ihan saatana, mä vetäisin sen auki ja nyt kävi näin. Ei olisi pitänyt tehdä. Oma moka. Hiilekilettä tuli joka paikkaan tuli hiilekilettä. Tämmönen paska se oli. Tämmönen källi tällä kertaa. Joku nauraa partaansa. Semmonen källi tällä kertaa.